huligaanit ja tulevat rattijuopot. Aita paskaa! Oletko tuo Lauri Pessonen vai mikä sä oot? Luumu! Pistetäänkö auto kuitenkin käyntiin, niin ei tarvi pöristää. Hävitää kisassa. Teille. Häviätte kisassa meille. Kaduselle lähde! Auto on Jordaniassa ja mulla on käsi ihan paska. Auto tulee kuntoon ja tässä on meidän uusi kuski. Vankilan lakasukoneen kuljettaja palkka sitten. Jännittääkö? Miksi jännittäis? En minä mulla, kun alkoi paska haisemaan. Oikee täys 120, 150. Vase helppo, 100 oikee eri. Ai, että tekee kipeää!